Hello ja Lahti go go! Siellä on Sittari ja Prisma ja Expertti ja tuolla K-Rautaa ja kauppakeskus Valo. Onko valo? Halo, halo, onko valo? Halo, onko valo? No joo. On. Sitten on Filmtown ja Neste samassa talossa. Sitten on Mäkkäri, McDonald's. Ja ette varmaan nämä yritä. Joo, siellä on Hyppyrimäki. Lahe Hyppyrimäki, että Lahti go go! Että hei ja hyi.